Sattuma ja kuulakas. Paremmalla ajalla kuulakas näistä on mennyt jatkoon. Eli vasemman radan poro on pienoisena ennakkosuosikkina. This round is pair. Ja nyt lähti, sieltä lähti Sattuma ja kuulakas matkaan. And the quarterfinals has started. Sattuma against kuulakas. We will see what's happening. It's very close at the moment again. Hyvin, hyvin tasainen ja tälleen kerran. Molemmat tulevat siinä. Saa kannustaa yleisöltä. Puttakaa vaan mukana poroille lisävauhtia. Ja näin! Oi, että oli tiukka kisa. Näyttäisi ihan siltä, että kuulakas olisi jopa voittanut turvan mitalla. Hyvin, hyvin tasainen kamppailu. Jos katsotte sinne maalialueen jälkeen, niin